We just need one big fish. Like now is the chance. Nyt päästään niinku sen ääreen, mitä ollaan koko treenit otettu. Kyllä se merkitsee mulle tosi paljon tällä hetkellä se ahvenen kalastus. Tervetuloa seuraamaan Every Perch Counts -reaalituskalastuskilpailua. Ensimmäistä kertaa Suomessa esitetään yksinomaa ahvenen kalastukseen keskittyvä ohjelmaformaatti, jossa 6 kivenkovaa joukkuetta kilpailevat toisiaan vastaan. Ohjelma tarjoaa varmasti huippuluokan kalastusvinkkejä, jännittäviä kilpailutilanteita sekä takuuvarmaa viihdettä. Every Perch Countsin säännöt ovat seuraavat. Joka päivä on pisteitä jaossa oman sijoituksen mukaan. Kilpailukalana on tietenkin ahven, ja joka päivänä on luvassa hieman erilaista ahvenen kalastusta. Ensimmäisenä kisapäivänä kilpaillaan Big Five muodossa, eli 5 pisimmän ahvenen yhteismitta ratkaisee sijoituksen. Toisena päivänä Big Fish, eli vain isoin kala ratkaisee. Ja viimeisenä meillä on määräpäivä. Kuitenkin sellaisella twistillä, että kortille lasketaan vain alamitan ylittävät yli 28-senttiset ahvenet. Eli määrää pitää saada jo aika isoista, pannukarkeista abboreista. Myös jokaisena päivänä on ekstra piste saatavilla sille joukkueelle, joka saa pisimmän topwater-ahvenen, eli pintavieheellä saatu kala. Joka päivänä kilpailun alamitta on 28 senttiä ja live-elektroniikkaa ei käytetä. Kisa-alueena meillä toimii Vaasan merialue, joka on jaettu 3 sektoriin. Joka päivä joukkue valitsee alueen, minne menee kalastamaan, eikä aluetta saa vaihtaa kesken kisapäivää. Myöskään samalle alueelle ei saa tulla toista kertaa, vaan sektoria pitää vaihtaa joka päivä. Tämä tuo kivan taktisen lisämausteen, kun joukkueet joutuvat miettimään, mille alueelle mikäkin päivä sopii heille parhaiten. Ja minne muut menevät. Polkaistaan pian Big Five-päivä käyntiin, mutta ennen sitä esitellään ohjelman sponsorit. Erä- ja kalastusalan erikoisliike Kurre. Min Kota, se aito ja alkuperäinen, jo vuodesta 1934. Humminbird. Näe enemmän ja tarkemmin. Lisäpalvelu. Teemme mitä lupaamme. Ensimmäinen joukkue lähestyy ramppiaan. Team Shimano. Mukana Ruotsin kokenut ahven-spesialisti Pelle Seth sekä usean Every Pike Countsin voittanut Mika Mujunen. Okay guys, so today is the top 5 or 5. We need 5 big perch. And we're gonna do it in zone 2, the area 2, the middle part. And I think lots of the team will probably save the mid zone for numbers, yeah. The weather, the morning is a bit colder today, so I think it can be really good perch fishing the first maybe 1 hour when the top water stays a bit cold, so they might be active. So turn the camera off and let's go. Okay, Mika. Yeah, so looks like we got company at the ramp. Yes, we are. Ville and Taiju from Savage Gear. Samalle alueelle saapuu Savage Gear Finland. Kipparina Ville-Matti Blomqvist sekä kilpailun ainut naiskalastaja Taiju Mansikkamäki. Eli tänään on Big Five-päivä. Meidän on tarkoitus aloittaa päivä alue 2 mataliin, kivikkoisiin, lahtiin, missä on reeneissä ainakin havaittu hyviä kaloja. Nyt ollaan tää Vaasassa koppaamassa Savage Gear Finlandille kirkkain pokaali. Kyllä mä uskon, että tiukkaa tulee olemaan, mutta positiivisin mieli lähdetään ja ainakin reenit on antanut
hyvää merkkiä siitä, että tänään tullaan pärjäämään. Näkyisi ainakin, että toi Shimano tuli samalla alueella. Saa nähdä paljonko me joudutaan jakamaan heidän kanssa sitten noita hotspotteja. Meillä on plääninä, meillä on Big Five-päivä tänään. 2-3 yli 40 senttistä ja sitten sinne 3839 ne 2 viimeistä. Katsotaan, tosi tyyni päivä tulos, melkein 0 tuuli tänne sisäpottiin, niin ei oikein pääse edes se tuuli, pienikään tuuli vaikuttamaan, niin katsotaan. Seuraava joukkue on täysin uusi tuttavuus Suomen kisoissa ja tuo mukanaan myös saksalaista huippuosaamista. Yeah, for me, the most fun thing about perch fishing is to really understand how these fish think, how they act, and how they react to our lures and baits, and that's the most exciting thing for me. Team Neis Stroft, kokenut kilpakalastaja Sebastian Binapfel sekä kalastusoppaana toimiva Sami Laakso. Welcome to Every Perch Counts. First day, we are now in Vaasa, in really nice area here. We are really excited to start the day. I'm Sami Laakso. I'm Sebastian Binapfel, and I'm more than happy to fish together with Sami. We had a really nice practice, a good time on the water, and now we're excited to get the lures into the water and catch some perch. Okay, first Let's cast. go, my friend. Yeah, we started this spot right now. It's a real rocky area. We have a little bit of a current running through here, and it's a really shallow area. So it's like 1 to 2 meters with some weeds around the rocks, and the perch seem to really love these areas. And we are hoping to get maybe 1 or 2 better bites. Usually better fish hang around these areas. And we are using 2 different kind of baits right now. I'm starting out with a maze runner, which is a spinner bait in a smaller version, which is perfectly made for perch. And Sami, what do you fish? I'm fishing with crankbait. This is really good on top of the rocks because it maybe when it hits the rocks it just makes a little bit sound on the water, and the perch go crazy with this one. I really love this bait. Seuraavana esittelyssä Team Mikado Garmin. Varmasti lähes jokaiselle tutut kasvot. Jani Haavisto ja Tomi Tikkanen. Ensimmäistä kertaa kuvataan ahvenformaatti Suomessa, niin onhan se erittäin kiinnostavaa. Pitkään odotettu ja pyydetty. On se meidän treenaamisessa näkynyt ja ihan varmasti muidenkin, että en muista nyt ihan heti, että näin paljon olisi porukka reenannut näin pitkään ja niin monella veneellä kuin tähän. Että kyllä selkeästi on niinku ekstra latausta. No niin, tästä starttaa sitten Every Bite Counts. Anteeksi, sorry, ei ollut Every Bite. Vanhasta muistista lähti. Eli tästä starttaa Every Perch Counts 2025 tuolla Vaasassa. Ensimmäinen päivä. Ja alue on meillä numero 3. Toivottiin tietenkin, että saataisiin olla yksin, mutta tuossa suunnassa on yksi kilpaileva vene. Täällä on näköjään kilppakumppanitkin saapunut samalle rampille. Se on hyvä merkki, kun paikalliset on samalla rampilla. No, tultiin alue 3, kalastaa Big Fivea ja tervetuloa kaikille katsojille. Tänä vuonna kalastaa ahventa. Alue 3 siis painelee myös Abu Garcia, Antti Heinonen ja Jani Karonen. Viimeisenä esittelyvuorossa on joukkue, joka pääsee ainoana tiiminä työskentelemään rauhassa alueella, minne kukaan muu ei tullut Big Five-päivänä. Team Schwarzonker. Kapteenina tuttu kasvo Matias Aho ja uutena naamana ohjelmassa Sami Alaiso. Me ollaan Team Schwarzonker Finland. Mun nimi on Matias Aho. Mä oon Sami Alaiso. Tää on Every Perch Count. Nyt on ensimmäinen kisapäivä. Kisamuotona Big Five. Meillä on kisa-alueena 1. Ja lähdetään kattoo, osatanko onkin ahven. Meillä on vähän pienempi vene kuin muilla, niin meillä ei tämä siirtymänopeus on mikään maailman hurjin, mutta Joo, annetaan tasoitusta muille joukkueille vähän tässä matkan kulussa, niin niilläkin on mahdollisuus voittaa kuitenkin. Eli kurkataan vielä, miten joukkueet jakautuvat Big Five-päivänä alueille. Schwarzonker saa työskennellä rauhassa 1. alueella. Savage Gear ja Shimano taistelevat alueella 2
ja ruuhkaisimpana Big Five-päivän sektorina alue 3. Abu, Neistroft ja Mikado Garmin löytyvät sieltä. Heitetään ristiin heti kättelyssä. Joo. Ota sä popperilla heti vähän tuntumaa tästä aamutuimaa ja kalastan täällä 11 grammasella Berkeley Dex Chatterbaitilla. On vähän matalampi tää Lahden suuaukko ja huhujen mukaan niin tää ensimmäinen tunti on aika tärkeä, että jos haluaa sen ison saada. Niin mennäänkö me huhujen mukaan? Me ei olla oltu näin aikaisin liikkeellä vielä kertaakaan. Ei ollakaan, totta. Big Five-päivänä meidän ehkä vahvuusalue tulee esiin tossa, että kalastetaan sitkeästi 2 pientä aluetta isoluistimilla ja toivotaan, että sieltä kovalla työllä sieltä yksi, sanotaan 45 senttinen ahven mahtuisi lapulle. Et mä uskoisin, että me tullaan onnistuu siinä. Sounds like something I do. Nyt mennään suuaukon jälkeen tonne Lahden sisään, missä havaittiin treeneissä tosi isoja ahvenia muutama. Ja niitä ei ollut paljon siellä, mutta vähän niin kuin jätettiin ne kalastamatta ja sit pari vähän vajaa 40 senttiä käytettiin kortilla. Lähettiin aika noppaa sieltä pois, ettei vaan niitä tärkeimpiä kaloja koukutella turhaan. Nyt ne sais koukuttaa. Otetaan tää nopeasti tästä Antti ja mennään sisään sitten. Päivän ensimmäinen heitto. Vähän jännittää. Apu on nimittäin tulossa tuolla. Vahvasti näyttää siltä, että jopa samoille alueille valitettavasti. No ei se mitään, me blokataan hotspotti pois ja ne saa heittää niin sanottua P-aluetta sitten mun puolesta. Sitten yritetään nyt tämmönen ei niin tuulinen päivä. Kun reenattiin tässä, niin tässä kävi vaahtopäät ja oli hyvää kalastusta. Nyt kun ei ole niin tuulinen päivä ja aurinko porottaa kirkkaalta taivaalta, niin yritetään aina heittää käytännössä siihen niin kuin aurinkoa tai niin kuin 90 asteen kulmassa, niin silloin me saadaan mahdollisimman paljon kalastettua niitä kivikoiden niin kuin varjotaustoja, koska siellä suurella todennäköisyydellä ne lymyää ne kalat. Kala. No se on kyllä siinä ja siinä onko tuo korttikala? Onko? 29. Hyvä. Pitääkö nyt niin laittaa joku lapulle ylös oikein? Auki. Älä sano, jos ei tuu pintaa heti. Ei on, ahven on. Ahven on. Se on korttikala. Jos ei se tuu heti pintaan, niin se on monesti ahven. Pidä. On pakko olla ahven. Ei saa olla hauki. No, hyvin tuotu. Häh? No. Haavitse. Hieno haavitseminen. Moottoriöljy tuntuu nyt toimiva. 3-3. Onko haavikala? Ei. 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 Se on korttikala kumminkin. Repäsin tosta kivestä irti, niin saman tien sieltä kiven varjopuolelta se nousi ja otti. Saman tien sieltä kiven varjopuolelta. Se on 31 senttinen ahven. Ja takas hän meni. Too small for us. Let's get a bigger one. Yeah, we're now making few last casts and in this spot, and then we're just going to move like 10 meters towards the shore to get maybe more bites. We had that one perch here, but we need more, and we have done few casts now, and there's more bites here. So then we'll try. No, I have a fish, so we don't need to maybe. Oh, that's a good one. Yeah, nice. Sami, great start, man. Thanks. Good job.
So we have a 30. Nice. Nice. Neissin crankbaitti. Tällä saatiin äsken ensimmäinen korttikokoinen kala. Just äsken selitin, että vähän siirrytään eteenpäin, koska tässä ei ollut hirveästi purua, mutta nyt tuli tosiaan eka korttikala, niin aion vielä muutaman heiton heittää tällä. Ja tää nyt oli sit se oikea valinta tähän. Tosiaan päästään 2 metrin syvyyteen tämän kanssa. On ihan täydellinen tähän kulmaan. Better one. There you go, Sami. Nice. What a start. Awesome, man. Yes, another 30. Nice. Good job, Sami. On the crank again. On the crank again. Maybe I should switch to the crank as well. Maybe, yeah. All right, as Sami is catching the perch in the morning on the Nace crank, I will switch to the same color. And I always say 1 bite is luck, 2 bites is a pattern. So we should maybe try and get a few more on these. So they have BKK treble hooks on there as well, so the fish get hooked easily. It has a square bill type bill, so it has a really good action. And as you can see, the fish seem to like it. No, Wanna go in the back? Yeah, this feels like... That's a good one. It's a really good one. Yep. Oh my gosh. Oh my gosh, Sami. There you go, yes! Yeah. What a start in the morning. That's a little bit better one. Oh, Sami, great job, man. Insane fishing, my friend. Yeah. As Sami, as a Finnish local angler, not familiar with this body of water that we're fishing right now, but he knows how to fish the archipelago and he knows how these weather conditions can change, how the fish can change their moods, where they're located at, and combining like the fishing styles that we do in our country. We really work as a team on the boat, and I hope it's gonna happen for us. Okay, everybody, I think we have drifted now for maximum 10 minutes, 5 minutes. First contact was a decent actually. Yeah. So probably a 30 something, let's see. And a careful bite. It came off right in the net. So important, wet the board so it's not dry. Yep. Better. Better? Yes. Yep. 35? Yes. Yep. I put it. I'm ready. Tell me when you need the net. Now. Or we can throw them in the sump. Yeah, do it if you want to. Maybe my drag was a bit loose. It felt a bit better. Yeah, it was. Shimano chatterbait. Coming in 2 sizes, 14 and a 17 gram. When you're fishing like a lake or something, usually the big fish are not running around with the small ones. They're probably staying 3 or 4, 2 to 3 in a small school with big perch. But in the archipelago, this time of year we're fishing now, it's quite warm in the water. You have bait fish all over the place. You have perch moving quite much, so they're not schooling up. So even if you're fishing and just catching 3 or 4 small ones, don't stop and say it's only small ones, because one big can be running around with the smaller one in the archipelago this time of year. And we are fishing now late summer, mid-August. So don't go away just if you're catching small ones. Can be a big one in it. Onhan täällä kallaa. Mitä sä valehtelit? Eikä kalaa kuitenkin. Kisa auki. Ahve on oikeastaan meille vähän semmonen erikoisempi laji. Me kalastetaan paljon haukia, harjusta, taimenta. Toki me kalastaa ahventakin, mutta se on vähän semmoinen sekundäärinen laji. Niin, mut siis hauskaa hommaa kaikin puoli. Ei siitä mitään.
vähän uutta asiaa kaikin puolin muutenkin tuo ahvenkalastus, kun nyt ollaan merellä. Ja me ollaan totuttu aika paljon niin järvillä ja joella kalastaa ahventa, että uutta ja kivaa. 1,5 kuukautta sitten mursin polvilumpion tuosta halkia poikki. Mulla on täällä tämmönen, ei kipsi enää, mutta tämmönen tuki, että mulla on tämä jalkataivukko parikymmentä astetta. Niin tää liikkuminen on vähän kömpelyä. Jos ihmettelee, miksi tuo liikkuu noin vaikeasti, niin ei ole katkokävelyä, vaan mulla ei jalka vaan taivu mihinkään tällä hetkellä. Mutta kisaa ei voinut jättää väliin silti. Ja meidän joukkueen vahvuus varmasti on se, että meillä näkyy vuosien kalastaminen yhdessä. Me ollaan vuosikausia kalastettu yhdessä, niin se dynamiikka menee, se toimii ja kumpikin tietää, mitä toinen ajattelee, mitä toinen tekee. Joo, pystytään tsemppaamaan toisia, kun tietää vähän, että miten niin naamasta jo nähdään, että miten nyt menee. Että jos on huono fiilis, niin toinen varmasti osaa tsempata, ja jos näyttää siltä, että nyt ei kannata puhua, niin ei puhuta sillä, että hyvä dynamiikka. Jani jatkaa tuolla Chatterpeitellä kalastusta. Mä kokeilen nyt tämmöistä Berkeley Dex Ripperiä. 7 senttiä. Tulee vähän niin kuin kokeiltua erilaisia uistimia. Tässä on vähän syvempi monttu. Niin. Se on ollut aika hyvä. Se vaatii vähän vettä allensa. 2-3 metriä. Lentää pirun pitkälle. Ja on vahva uintinen. Värkis sopii oikein hyvin nyt tähän olosuhteeseen. Joo, sitä ei kannata paljon vajotella, se tulee aikalaisen 2,5 melkein. 2. Tää on kyllä hauki valitettavasti. Oota, mä otan haavi kuitenkin tuohon valmiiksi. Täällä on meinaa niin isoja ahvenia, että ne saattaa tuntua kyllä hauelta. Oi, ja se katkaisi siiman. Se oli aika hyvä eka heitto sillä. Ja vika. Mun K-kohta on vahinkohauet. Ja isot sellaiset. Isot sellaiset. Ja niitä ollaan löydetty treeneissäkin. Mikäs nyt? En tiedä. Nyt on ahven. On ja hyvä ahven. Yes. Eka korttikala, ei nyt mikään tavoitekala vielä, mut hei. Yes. Ja samalla vaipilla. Joo, samalla laittarilla. Komiaa. Siitä se alkaa. Mittalauta on sit siinä. Miten tämmöistä käsitellään? Mulla on, hei Antti, tulee toinen haavikala. Okei. Mulla on haavissa uisti. Ei oo. Okay. Onko tässä jotain, miten päin tää piti olla? On tääkin mittakala. Okei. Tää on 34. Joo, mittaa tuo mun kala on se mitallinen kala. Se on niukemmin mittari. Mut on. Tasan 30. 28 oli mitta. Värivaihtoon. No, onko hyvä? Tää on varmaan kuule herra. No en tiedä. Tää on itse asiassa hyvä ahven. Joo. Otetaan pois. On mittari. On se mittari. Hei! Haha, loistavaa! 28. Nonni. Pää auki. Kyllä. Ensimmäinen. Hyvä taiskuu. Eli ensimmäinen mittakala, Big 5 päivää, sininen blade. Ja tää on nyt 14,5 grammanen. Melkein 2 metriä vettä ja 60 senttiä tuommoista ruoho. Ai että kun Juro on mukava tuntisesta. Onko se pyöritty siinä? Näetkö sä Vilmi? Ui, se on hyvä. Haavinainen. Noin. On tää löysä vapa nyt käytössä. Tuntuu aika paljon isommalta. Hienoa. Hei. Loistavaa. Se otti sit taas samalla kuin hauki ottaa. Näillä on nyt joku roolit vaihtunut tää. Makee.
No. 3-4. Hipas. Jedda Jedorfsson. Hauen suosikkipaikkaa, eli tähän nyt pääsee tuuli aika hyvin puskemaan tuommoista syöttikalaa ja varmasti sen takia Kumpo? nyt on ahven. Hyvä. Tai sitten on todella pieni hauki, mutta mä veikkaisin kyllä ensimmäistä. Näistä kyllä tänä aamussa kyllä sanoo, ei ole mitään Ei oloa. nää käyttäytyy jotenkin tosi oudosti. Ei ole mitään oloa vaikka Tää on ahven. Ahvena. Tällä hetkellä tätä haukea tulee jonkin verran. Toki siellä joukossa on myös ahventa. Samoissa paikoissa viihtyy tämmöisessä heinikon, kaislikon niin kuin reunassa, mihin nyt tällä hetkellä varmaan on tullut jonkin verran ja se on työntänyt tän sitä syöttikalaa, niin siitä syystä varmasti vaikuttaa. Ei tää on mitallinen. Joo. Isot ahvenet on todella viakkaat, todella haastavia saada, mutta sit kun siitä saa vähän kiinni, niin se on aika palkitsevaa. Isoja vanhoja kaloja, yli 40 senttisiä, niin ne on makeit saada kyllä. Jos ei nyt tuu hauki, niin ihmettelen. Meni niin hyvin tonne. Kato. Ei. Mikä sieltä tulee? Ahven vai? Hei, nyt on ihan jees ahven. Oi! Oi. Tää homma on hyvä. Ei! Katsotaan riittääkö. Ei välttämättä. Kato, kyllä se 29. On hyvä. Ja mikäs oli taas ottipeli? Tietenkin Blade. Ensimmäinen vilkaisu tulostaulukkoon. Lähes kaikki tiimit ovat saaneet ensimmäiset kalat kortille. Vielä ei isompia ahvenia ole näkynyt, mutta keskikoko on ollut varsin hyvää. Moottoriöljyväri. Mulla Tikkasella molemmilla. Yleensä yritetään kisoissa, varsinkin kun etsitään kalaa, niin yritetään vähän käyttää eri uintiliikkeisiä tai uintiliikkeitä omaavia vieheitä. Yritetään uittaa vähän eri kokoja, yritetään uittaa vähän eri värejä, mutta Tikkasella oli tossa nyt 4-5 tärppiä putkeen moottoriöljyä ja mulla ei ollut käytännössä mitään. Vaihdan moottoriöljyn ensimmäisen heitolla kävi merkkaamassa, että nyt mennään hetki tällä. Katsotaan sitten. Tikkasella taitaa joku vibraviehe taas olla siellä kiinni. Tikkanen täyttää meidän kortin ja mä otan sitten noita. Tää ei oo kyllä. Se ei taida olla. Joo, ja se vaikka niin kun mä tiedän paikkoja tuolla, mistä me voitais saada niin kuin joka toisella heitolla, ehkä jopa joka heitolla kalaa, mutta kun se koko on väärää, niin ei tänä päivänä, kun yritetään isoa kalaa, niin ei me sinne lähetä. No niin, nyt on vähän nyt on kortti. Tuntuishan se ihanalta, kun ne olis. Ainakin petti siihen maalle, jos ei oo hauki. Ei tää hauki ole, kun tää tulee pohjassa asti. Vai onko? Ei oo. Se on ahven, kun se tulee pohjassa. Yes. Siinä on ensimmäinen kala, mitä me tänne lähdettiin hakemaan. Tän takia me tultiin tänne. Ai että. Tän takia me tänne tultiin. Sparkki kuule, mä en tiedä miten Tikkanen uittaa nyt, mutta homma toimii. Mä en valita yhtä. Mun ei tarvi saada yhtäkään kalaa, jos Tikkanen täyttää kortin hyvillä kaloilla, niin tää on joukkuelaji. Hieno kala. Ai hittaa hieno kala. 39. Okei.
Nyt on ensimmäinen iso ahven ylhäällä. Todella komea 39-senttinen Mikado Garmin joukkueelle. Mietitään tässä, että miten tuo tuulen suunta on vaikuttanut, että me ollaan oltu toissapäivänä treenaamassa täällä. Ja silloin ahvenet oli just tässä, missä nyt ollaan. Nyt on hauki. Mikä tää on? Iso hauki. Tää ehkä selittää, miksi meillä ei ahvenia löydy. No niin, oliks tää every paikkaanti? Aina ilo niin hauen kanssa vääntää tämmöisellä 80 kelalla ja 4-16 grammasella. Siinä se ottaa sen näytille kameraa ennen kuin tää menee. Semmosta. Jos olisi every paikkaanti, niin olisi aika eri meininki veneessä tällä hetkellä. Nyt on vaan sieltä hohoi äkkiä. Oh. Tää tuollekin kuitenkin vähän. Pohjoisen haukimiehet! Nyt pitäisi niitä ahvenia saada kortille. Hyvä Sami. Hyvä Sami. Nedi toimittaa. Avauskala kortille tuli ihan tilauksesta. Kala tuli Nedjigillä ja Sami kertoo hieman Nedillä kalastuksesta. Nedithän on semmoista niinku kelluvaa materiaalia ja siihen kun lyödään semmonen nedipää kiinni, niin pohjassahan se näyttää siltä, että se pyrstö niin sanotusti jää pystyyn ja paino loogisesti painuu pohjaan. Ja miten ainakin itse kalastan näillä, niin periaatteessa voi kalastaa ihan niinku perusjikilläkin, mutta niinku nyt näyttää olevan, että on aika varovaisella syönnillä kala, niin vaatii niinku lähes tulkoon semmoista laahausta tuolla pohjassa. Ja kalaan selvästikin pitää niinku saada miettiä, että no mikähän tuo, että kannattaisikohan tuota maistaa. Eli sanoin Samille tuossa taktiikkapalaveri, meillä on veneet tuossa. Meillä on tuolla kello 23-14.30 on hyvä kivikko, mistä nyt 3 kalaa saatu tästä alueelta. Ja mä otan itse tuossa on tämmönen pienempi kivikko tuossa suoraan kello 21 tuonne, olisiko se 19 välillä. Mä kokeilen vähän tuota. Yeah, 28. Hey Pelle, do you know what? That perch means that our paper is full. I didn't even realize it myself. Yeah, So that's nice. That's always nice. That's always nice. But maybe we have to increase the mid-size by 9 centimeters. Yes, we need to. Yeah. Oh. Mulla on tässä uusi 2025-mallinen Vanfordi kela. Ja suurimmat muutokset viime vuoden malliin. Siinä on käytännössä 3 juttua. On tää anti-twist fin, mikä tarkoittaa, sitä on semmonen pieni haineve tossa, niin käytännössä se auttaa siimasotkuja. Ei helposti tule semmosia tohon puolan päälle. Sitten on Duratec-jarrut, eli paljon pehmeämmät ja kestävämmät ja tehokkaammat jarrut. Ja 3. on koneisto on uusittu kokonaan, että paljon tiiviimpi koneisto. Tässä kestää paljon pidempään. I think Jani is the biggest threat is local, but sometimes local is not the best because you can easily get stuck in your thinking that it should be good here, and then you spend a little bit too much hours on a spot that don't provide. So it's gonna be hard. I think all the teams that are and all the anglers that are in this competition are good anglers. So, and you need a little bit of luck also to win a competition like this. Antti. Then you have Antti, yeah. So no, but I think it will be tight. It's gonna be a tight game, I think. I hope so. Yeah, decent. Boom, baby, boom, boom, boom. And the Humberno. Yes. What a tanker. Do you want pliers? No.
It's decent. It's a beautiful fat one. Oh yes. 37. Yeah. First decent perch in the boat. Caught it on the new Sunverno from Shimano. Perfect, like almost 10 grams, 9.5 centimeters. Awesome twitch bait. Let's continue. Hey Pelle, I had this weird feeling in my stomach that someone's caught a 51 perch already. You have? Yeah, I do. Semmonen. 50, se on 8. 5-1. Eiksä? Pilvi. Jos sä haluat punnat, niin pistä tonne. No en mä tiedä. No se on suuri säynä, eiksä? Ei huono silti. Tuli edes Lahdessa sellainen lauma, missä oli tommosia. Sitten oli niinku elämäni isoin lahna, mitä ikinä nähnyt. En tiedä kuinka kilo se paino. Se on tuo mihin me mennään vielä tänään. Ihan tumma. Oliko se vaan puska? Mihin se otti muuten? Jiki. Kalajiki, mikä jiki sulla? Tää kannibaali. Okei. Oh, fish, but it's pike. It's a nice size one. I get the net. Or are you fine? I can take the net. Okay. Let's not use your fishing time here. I guess it was a pretty good bite. Jep. Nyt on tosiaan kalastellut tällä crankilla. Tää on toiminut tässä tosi hyvin 2-3 metrin vedessä. Tää on tosi hyvä viehe ihan aloittelijallekin. Ei tarvitse tosiaan muuta kuin kelata, heittää ja kelata ja ottaa kala pois. Ihan mielettömän hyvä viehe. On oikeastaan aika vannoutunut jikimies, että ihan perusjikausta tulee tehtyä tuolla kotipuolessa. Ja nyt tosiaan Sebastian houkutteli myöskin, että kokeilepa nyt tuota crankkiäkin, että se on oikeasti hyvä. Ja kyllä tää tulee olemaan pakis ihan ykkösviehe tämän jälkeen. Uskon, että toimii meilläkin sitten Turun suunnalla. And I switched over to a reaper, which is our top water, like walk the dog style kind of bait, because I really think that there are some perch in these shallow areas and they may commit to the top water, as the top water point is really important. I really hope to get a bite on the reaper. Noniin, pysyvä. Pysyy. Onko mitään? On se varmaan. Ei. Ei oo. Tai se on siinä ja siinä. Tehdään boat flipillä vaan. Ei siinä mitään Ei mene. se oo. No mittaa nyt varmuuden vuoksi. Pullisen niskaa se. Ei kun mun hihaa. Tää oli hieno tyylikäs. Tiedät se jää puolen sentin päähän. Noniin. No, me ei siinä mitään menetetä. Ei. Treeneissä niin tiputin todella iso ahvenen ja heti perään sai 39 senttisen ja sitten lopetettiin kalastus. Kerittiin ehkä 5 minuuttia heittää, todettiin, että tää on kisapaikka ja nyt ruvetaan haravoimaan tätä salmea. Pidetään vastarit kovina, koska multa tippuu heti aamulla jo pari hyvää ahventa. Niin nyt mennään tuntematonta kohtaa vielä tässä salmessa, niin en voi taata, osutaanko kiveen vai ei. Antti Haavi, nyt on iso ahven. Onko hauki? Ei, lopetti potkimisen. Ota varmuuden vuotta alle. On hauki. On hauki. Näit sä? Joo, on hauki. Joo, se lopetti potku heti. Niin täällä on niitä haukia nyt aivan tolkuttomasti enemmän kuin treeneissä. Hauki syönnillä ahven ei. Kuka tulisi olemaan pahin vastustaja näissä kisoissa, niin mä epäilen, että se olisi Mujunen. Sillä on aika pitkä ahven tausta ja se ottaa niin vakavasti nämä kisat yleensä, että VMP on tosi taitava ahvenekalastaja, eli Savagear-tiimi. Ja siellä on vielä niinku tosi vahva naisosaaja siellä, Taiju. Se saattaa olla kyllä aika vahvoille. Mä veikkaan, että Savagear. Mä luulen, että siinä on meidän pahin haastaja. Tässä Crazy Swim Jig. Täällä on sit kala. 12,5 sentti. 14,5 grammaa. On kapena. Oh. Saadaan tässä äkkiä piipahtamassa.
Onko niinku toi, mikä se on se korotus englanniksi? Upgrade vai? Upgrade. No en, Se kyllä tää voi olla yksi vähän oli siinä ja tässä. 28. Mä pääsen ihan kummapua vaan mistä hyviä saat. Niin. Mä luulen, että se tästä tulee. No kato, se on kiukkunen iso ahve. Hyvä ahve. Oi. No se on loistavaa. On se upgrade. Kortti paranee. Hyvä. Upgrade. Joo. 3 sentti. Jäi se pian pois, että täältä tulee joku pian. Nätti. Ui, hyvä tehdä. Ui, uudestaan. Älä on jedda. Onko sun haavi siinä? On. Katsotaan. Nyt jos se on hauki, niin mä kyllä petyn omaa niinku arvostelukykyyn. On se, eiks ollut? Oliko se hauki? Mä en nähnyt. Ei, joku komea ahve. Silloin on se raira. Komea. Ei se oo hauki silloin, jos siinä on tommoset raitoja. Siitä vaan. Se on ihan tonne. Ai on ihan liekeis. Se oli toi, mistä sä löysit tosta Kaislan vierestä ne kalat. No, sama jettis. It's crazy. Swim jig. Se on 39. Vähän vai 40. Onko sulla ahve siellä? Oo. Onko iso? Tää on ihan jees kokoinen kans. Ei varmaan kyllä, ei paranna kyllä tää. 3,4. Joo. Sekin paransi. Kyllä. Todella upeat kalat VMP:lle ja Taiskulle. Kuten on jo monesti nähty, iso ahven ja pieni hauki on hankala erottaa siiman päässä toisistaan, joten haavi kannattaa aina olla valmiudessa. Savage Gear nappaa näillä kaloilla kärkipaikan Shimanolta. Sitten Vaasassa on välillä näitä raidattomia ahvenia. Näitä raidattomia ahvenia on jonkin verran. Tää on sieltä pienimmästä päästä niitä, mutta tämähän on vaasalainen suurkala käytännössä. Siinä on taas pieni. Niin, nyt on kala. No se on jo aapirilainen. Aapurilainen. Se tömisteli sen verran, että No niin, pudottaisiko se yhden sieltä jo pois? Tiputtaa 2 kasin pois. Kato. 3,3. Onko? Hyvä tiki. Koko ajan tullaan pikkuhiljaa. No. Uskoko tai älkää millä se tuli. On kova peli. On kova peli. Koskaan ei ole niin kiire, etteikö kerittäis pullakahvit ottamaan. No, niin. Ei tässä ne. Tää on vaan kalastusta. Niin hektistä saa olla. Täällä on jotain sisään. Tähän on tullut 3 päivää sisään. Toi oletettu A-paikka oli aivan tyhjä ja mitään osumia siinä. Käytiin tuossa vähän aikaisemmin vähän tässä suunnassa pyörähtäessä. Siinä oli heti tapahtumia, mentiin takaisin A-paikalle, niin taas tyhjää. Niin nyt tehtiin tämmönen pieni siirtymä. Tultiin käytännössä saaren toiselle puolelle. Tähän ei tuuli käy niin hyvin, mutta tosiaan se on 3 päivää hakannut tähän, että olisiko se tuonut täkyä sisään, en tiedä, mutta ennen kuin ruvetaan kalastaa, niin kumminkin tärkeysjärjestyksessä nämä asiat. Niin. Shimano kalastaa samaa lahtialuetta Savage Gearin kanssa ja on nyt löytänyt pienen alueen, jossa kala on purulla. Small upgrade for us. Yep, every centimeter is important. Still fishing with some Verno working really well. Maybe a 28, but no upgrade this one. Slowly but surely. No, is that a pike? Good perch, good perch. Take the net. On the side. Decent. I thought it was a 40 one. Barely a 30.
Oh my god. Yeah, maybe upgrade. It looked like so, contrast colors. Yeah. 30. 30. Yeah. No, a big pike. God damn it. Ooh, I just got it out of his mouth. Was it big? Yeah, like 80. Enough to give hassle again. I told you there was a pike there. Yeah. This is decent. Flip it. Ooh. 34. No, 35. Schwarzonker on saanut olla rauhassa alue ykkösellä, mutta valitettavasti myös syönti on ollut tähän asti rauhallista. Nyt on parempi. Jos tää ei oo hauki, niin tää on oikeesti hyvä kala. Pakko olla hauki. Ei. Voihan hauki. Jossakin kivikossa yrittää hakata päät. Mikä tää on? Ei tajota enää ahvenesta puhua. Älä sano. Puhutaan. Hyvä Sampais. Tää äijä ties mitä tekee. Sanoo koko ajan, että vielä vähän eteenpäin. Es! Hyvä Sami! Makia. Se oli työvoitto. Jollekin muille tiimille toi vielä ehkä aiheuttaa sen tämmöistä sykettä kuin meillä, mutta meille tää oli kyllä niinku täydellinen onnistuminen tähän väliin. Toimii. On se. Pitää kaivaa. 3-4. Eikö, anteeksi, 3-3. Vaikea aamu ollut ja kokeilin tuolla Schwarzonkerin Ned and the Creatures jikillä sitten ihan hitaasti pohjaa myöten kalastella ja tämmönen nasahti kiinni tuolta. Ei kyllä, en muista, että milloin se 33 senttistä ahvenesta näin innoissaan, mutta se osoitti, että me tehdään oikeita asioita ja Sami on hyvin kokeillut eri tekniikoita ja löysi oikean tekniikan nelipäällä hitaasti pohjassa pomputtaa. Sai tommosen, niin siellä on seura. Hyvä. Oli hyvä. No niin. On se liekeisä. Homma käyttää joskus. Mä voin istua alas ja alkaa vaan niin juomaan vissyä tuossa ja kahtelemaan, kun poika ottaa kaloja keulassa. Pää Sami. Tosi hyvä. Katsotaan onko mitallinen. Se on siinä kinttaalla, mutta siihen on vahva ehkiö. Ole mitään. Saadaan komiasti 28. 4. Eikö? 4. No. Mittakala. Neis Stroftilla on myös väkevän alun jälkeen hieman paikka rauhoittunut, ja Sebastian yrittää pintaviehellä ekstrapistettä. Of course you can see it when you really start to look at it, but Fish, perch. good. Yes. Top water. Yes. I'm not sure if it's big enough. No, it won't, I guess. Yeah, you want to net it. Yeah. Now it's Nope. loose. No, it's not enough. Nice that you caught it. But I've with got top water. first action on the popper, but this is not enough. Let's get him back quickly. But maybe there's a bigger one around. I would be super happy to get the one counting fish on the top water. And I think the early mornings or the late afternoons would be the best time for it. So let's get the bait out and try to get a bigger one. But I love top water fishing. Yeah. Ensimmäinen puolisko alkaa olemaan lopuillaan. Tällä hetkellä Savage Gear ja Shimano tasatuloksilla kärjessä.
Onko mulla taas väärältä puolelta tätä peliä? Ei viimeistä kertaa. Hei, nyt on iso ahve. Nyt. Lopetti potkut taas. Mutta ota haavi valmiina. Eikö pitäisi niinku hauki olla noin? On hauki. Ei voi olla totta. Lopetti potkut taas. Ei voi olla totta. Vitsi korotti taas niin täpinöissä. Se tehdään uusi määrä Henkka noissa hauissa. Every bite counts. Pro release. Jos me laitetaan ankkuri, me ei saada kalaa. B, jos me laitetaan ankkuri, se jää louhikon väliin. Hei, nyt on ahven. Lähde pikkusen ulomas. Antti, nyt haavi. Joo, mä oon valmiina. Ei loppu potkut taas. Loppu potkut taas. Mennään vähän tuohon syvemmälle. Niin. Ehkä me sit päästä eroon näistä hauista. Tää on tätä isoa ahvenen kokoista haukea, mikä osaa kyllä heti alkuun hämätä taas. Mennään vähän tuohon syvemmälle. Joo, mennään vaan. Päästään heittämään, niin kun tää rekaa tälleen hyvin, niin päästään heittämään koko tää alue kerralla. Fiske! Ja bare! Aika hyvin uro kyllä. Jos ahveni on tosi iso. Otas haavi. Otan. Katsotaan, onko onhan se. On se ahve. On. Ei ollutkaan kauhean iso, näytti vaan. Sori, mä juoksutin sut. Ei se mitä, tekee ihan hyvä. Se oli ihan tuo Kaisekon sisällä nyt tämmönen 30 jotain. Ei varmaan jää enää lapulla, mutta pitkän tauon jälkeen niin antoi kyllä ihan hyvät sävärit. Se on 31. Mikäs meillä on pieni? 3-4? Joo. Hienot, kyllä kauniit eväät. Ihan tollaset. Vähän tästä punertavaa Tomassus. Aika hyvä näköinen. Mut tästähän niitä tuli. Ei kun... Joo, se oli tästä niinku toho. Tästä reunasta varmaan. Kaiku. Taas aivan puhdasta. Joo. Äsken oli ihan tollaista vähän niinku... Tuolla se jatkuu ton ihan reunaan. Oliks ahve? Ei joko ruohoraapi. Där är fiska Pelle från Sverige och Moju från Finland. Vi ska ha det lite abborre där och det är mycket stress. But I think Ville might have a similar score to us. Maybe a little bit better, I'm thinking. But top water points, maybe one team has a top water fish. Yes. It's been a bit too windy for top water right now. And the perch that we're catching, they're not really following. So there's no followers. No. So you can't really throw a popper behind them either. No. Today might be quite difficult to catch a top water, yeah. Yeah, so we might actually have to spend some time with it. Yeah. Maybe go to a closed bay like. Yeah. Yeah, we can't see if they're hunting somewhere and the bait fish because of all the wind, so. But we have some spots that we should try. Niitosta vielä niinku ahvenen kalastuksessa sen verran. What's a good one? Me. You and me. No. Yeah, so I was talking about perch fishing there. That for 1 minute they're hitting on the chatters and top water baits, and then something happens. They switch off and they go to the bottom. Then you have to switch lures, soft baits or jerks. There's something that go deeper down, and then in 10 minutes they're gonna switch again on, and they only hit chatter baits. So you have to be versatile. To win a competition like this, it takes, experience. You need, of course, to have a good knowledge about what to use, when to shift tactics. Like you need to have all those tools to get a victory. And it's like the same here now. In every perch count is going to be
having a little bit of luck, of course, but also like you need to adapt, you need to have the guts to stay to your plan. So it takes a lot to win a competition like this. And I think it's going to come down to small margins, I think, in the end when we're done. Tuntuu tykkäävän tosta, oi siinä oli. Ja tuntuu tykkäävän tosta lähellä pohjaa laahaavasta. Vähän. Noniin, nyt. Oi. Mä ankkuroin. Joo. Sä joudut vähän huonoon sektoriin nyt. Joo, mä pääsen kyllä täältä. Siellä on kala. Onko taas? Joo, pian on. Okei. Kato, oon petänyt kotella. Ihan kotelossa. Haavikolla. Kato. Eikö se ole haavikala? En minä tiedä. 3-1 meillä on pieni. Onko meillä 3-1 pieni? Ei tää sit riitä. Ei tää varmaan sit riitä. Kato, vara. 34. Joo. Tikkanen sai pienen kalan tosta ja nosti sen veneeseen ja se on enemmän sääntö kuin poikkeus, että siinä perässä on aina kavereita, niin mä heitin 2 metrin heiton tuohon veneen alle, niin saman tien löi 3-4 kiinni. Hyvä lappukala, ei siinä. Hyvä. Ei siinä, hyvä lappukala. Jatketaan tässä. Nyt tuntuu olevan niitä pienellä alueella. Niin. Joo, ei paljon ollaan käyty ympäriinsä ja tultiin takaisin. Niin tässä nyt vaan. Joo, katsotaanko tässä lisää ihan. Kato, ne jää monesti ihan tähän veneen alle. Mä kalastan tällä hetkellä, siellä on, ei pieni. Mä kalastan tällä hetkellä se on tosi epäaktiivista toi kala, niin kuin näkeekin tuossa kilpakumppani, niin veti, tiedä kuinka monen kilometrin matka, mutta mä kalastan nedi päällä ja tommosen 10-senttisen sairan, niin mä vedän sitä ihan kevyesti tuolla pohjaa pitkin, niin sieltä ne käy se nimasee sitten. Varsinkin tällaiselle todella passiiviselle kalalle, niin tää on hyvä systeemi. Nyt mä oon käynyt kivessä ton koukun kanssa, mä tunnen, niin mä vaihdan sen. Käydään kattoo meidän vieheillä, onko Abu jättänyt yhtään kaloja. En edes kyennyt tekemään lajitunnistusta. Nyt on pohja. Irtos. Nyt on kala. Se on ahve. Tää on ahve, joo. Ylös. Se koko ajan. Mä tiedän, nyt se lopetti potkimisen, mutta nyt potkii taas. Mittaa apotti. Tossa. Yes, kiitoksia. Oota, mä käännän täältä. Tää on taas puoli senttiä liian lyhyt tai justiinsa menee. Ei, nyt oli hyvä ahventöötti. Joo, siinä on oli hyvä ahventöötti. Siinä on hyvä appina. Ai että. Siitä ne tuli ne. Böglin Pulse. 10 gramman jikipää. On ne molemmat mittakaloja. Hei, siellä on 3. Nyt meillä on kortti täynnä. Toi on isompi. No, mutta ei näistä mikään riitä. Mutta ei, mutta meillä on kortti täynnä nyt. Se on 33 senttinen ahve. Pulse shadilla. 3-1 Berkeley Dexter chatterbaitillä. Ja 30 senttiä Pulse shadilla. 10 gramman jikipää. Oi. Tää pysyy. Lite bättre? Ei, jos sitä vähän lite mindre. Boatflipillä täältä pajoin. Mm. 25 senttiä. Treeneissä saisit sanoa, että on ainakin 40 senttinen.
Ei kun kyllähän tää voi olla kuule. Mä iskettelen nopeasti mittaan. Joo. Tää voi olla yli 30 senttiä. Oliko meillä 30 se mitta? Jos hyvä tuuri käy. Täytyy kastella ensin mittalauta taas on kuivunut. Antti, me upotaan kohta. Varo! On jo. Tulee aika railakkaat aallot. Joo. Oh shit! Se on tasan 30 senttiä. Ei kun, joo 30 senttiä, ei nosta. Ei vi... Nyt tuli vettä sisään silleen niinku 20 litraa. Onko tuo mitään kastuvaa tuo säkis? All right, yeah, that's it for us in the shallow parts. I mean, we don't seem to get the big ones commit to the top water, neither to the crank anymore. So this is where we are going to step on the more outside parts, where we found a lot of good spots that hold a lot of fish. There were some better ones in between, so it will be a fight through a lot of fish, I guess, hopefully. Yeah. And that's why we put our rods down, get the gear up, and start ready to go to the outside parts. Yeah, let's go, Sami. Almost. Maybe. We need to measure that. Maybe, almost. I think that's 25, but I just had a loop in my line, and we arrived at the spot, and I wanted to get rid of that loop, and I let the lure down, and seemed like, Sami, you put us in the perfect position. I think so. So we arrived at the spot. Sami placed us perfectly in this deeper area. We found some big rock over here, and yeah, the perch seemed to be here. Let's get him back. There he goes. I mean, let's continue. One more fish and then we have our full card, which gets us a really good feeling. The fish really seem to like our blue color C12. This is the needle, which is a pintail kind of lure with a big jig head, so it moves quickly through the water column, and the perch seem to like it. I really love fishing this way. It is a really fast way to fish, and yeah, let's continue and go get some more. So much fun. No, I'm on a rock again. I don't understand this. Why am I on the fucking rocks all the time? I will change the... What? Oh, you're in trolling water maybe? No. Or fish? There's a fish. Ah, that's a good fish. It went behind some rock or something. That's why I didn't get it. But that's a good fish, Sami. Yeah. Got one as well. Do you need a net? No, mine is not that big. Okay. Oh, came off. It's even 29. Nice. Or maybe, no, 29. 29. Good job. Yeah. Fish on. Do you need a net? Let me see. Fights like a good one. There he comes. There you go. Yes. Okay, so crazy fishing. Here's 29. Now we have a full card, both caught with a drop shot. Yes. And needle on those. Ja vihdoin myös Neistroft saa korttinsa täyteen. Siirtyminen ihan avomeren reunalle tuntui olevan oikea päätös. Tässä näkee tämän 360 hyödyn tosi hyvin, että mitä piirretään. Meillä on selkeästi vasen puoli venettä on tämmöistä kivikkoa, karikkoa ja oikea puoli venettä on ihan täysin hiekkapohjaa. Sen näkee aika hyvin, että veneen oikealle puolelle ei ole mitään järkeä heittää tällä hetkellä. Siinäkin mielessä tää on vaikea. Ui. Vaatii niin pirusti keskittymistä tää nedillä kalastaminen, koska koko ajan täytyy siimaakin seurata. Että jos sillä tapahtuu yhtään mitään erikoista siimassa, niin se todennäköisesti on kala, joka sillä käy nypyttämässä. Nyt ei perhana!
Oli hyvä. Kuulin. Oli hyvä. Mutta huomasitteko, ei nostanut pois veestä. Todennäköisesti se kala lähti tuonne veneen alle. Silloin ekalla kerralla, kun se kävi kokeilemassa. Ja päätin, että jään vielä vähän aikaa nypyttämään tähän veneen viereen. Veneen viereen ja siellähän se oli. Veneen alla todennäköisesti. Vieläkään. Nyt. Melkein kerkesi alkaa ongelma. Ei! Päästikö sä karkkuun? Päästin tuommoisen puutarhatontun tanssinkin tuohon väliin. Tuolla jos. Aika olla lämpö. Heti, nyt on hyvä. Otti heti puotukseen. Minne päin otat se? Siitä tuli. On. Pysy. Tää rupes käyttää. Fluoroperoke kannatti näköjään. Siis kisatilanteessa unohtuu tämmöstä, mutta monesti on itsekin sanonut, että huonolla syönnillä fluoroperoke on aivan ehdoton. Ei pidä lähteä teräsvaijerilla kikkailemaan. Nyt tein fluoroperukkeen, kun tässä on Samilta ottanut tukkaa ihan huolella kalasaannissa. Eka heitto. Muistakaa, vaikka on haukea, jos on huono syönti ja kisatilanne, niin fluoroperuke. Siellä on meidän viimeinen mittakala. Oi. Äitien päivä on. Koodinikotti. Ned and the Creatures junior-mallia. Pumpkin Spice. Mahtaa olla väri. Ja 15. tämmönen 3-3. Tästä vielä pitäisi saada pikkusen isompaa, mutta onneksi meillä on vielä tässä aikaa reilusti. Aivan jäätävän näitä raidattu. Oh. Tosinen. On ja on kyllä niinkö kattoo kuinka punaiset evät. Hienoja kaloja kaikin puolin. Nyt on hyvä. Alako käyttää homma? Löydettiin ottivehe, ottitekniikka, perukkeet kuntoon, kaikki tämmöiseen niin oikein hifistelykalastukseen. Kortti on täynnä ja onkohan 4 heitolla 3 kalaa kortilla. Kaikki yli 30. Sama uistin kuin Samilla Ned and the Creatures-sarjan Teaser Juniori. Mulla on vain eri väri, mutta tismalleen sama kampe. Tai tästä tykkään ahvenen kalastamisesta. Se niin saattaa tämä tilanne muuttua ihan yhtäkkiä. Joo, ja sitten kun se aivan koodi löytyy. Sitten kun se koodi löytyy, mikä uistin, mikä uitto, jep, mikä paikka, ja sitten se rupeaa rokkaamaan. Neistroftin uusi paikka lähes avomerellä. Ja se on nyt liekeissä. Kalaa tulee lähes joka heitolla. Ja varsinkin dropshot tuntuu nyt toimivan hyvin. Think so? Oh yes. Oh, that's the best of the day almost. Best one. Yes! There you go! Oh, I forgot to... I was just saying, there should be better perch in there. Nice one. And yes, there are some. There you go. On that drop shot, it's perfectly hooked right in the top of its nose. Hook pops out easy. The board is still wet. Make that a big one. Come on. 34, 30, 33. 33. So, 33 centimeters. That's the biggest one so far. I just said to Sami there should be some better ones down there as well, and it seems like they are. Really happy about this one. Let's get him back. Kato, ei tullut pintaa vielä. Kumpi tää on? Näetkö sä sieltä? Ei heijasta auringosta sen verran. Joku vaalea näkyy äsken mun mielestä.
On ahven, hyvä ahven. vai? Hyvä ahven. On. Gorttiahven. Oi! Olisiko parannus? Se tuli oikein rauhallisesti. Se tuli joo. sille ison ahvenen tavalla sieltä. Joo. Kyllä. Kato 7. 3-7. Noni. On paksu poika. Oh. Tää ahven siis. Pistä äkkiä kasvaa. Otetaan yksi, saadaan vielä parannus tuohon Mihin se otti? Tulee toi ruokatauko. No se lähti suoraan pohjaan. Siinä on mihin ne on jäikin. Aika kiltistä olivat siinä. Mikä helvetti se on? Uudesta. Ei vittu, hyvä ahve. Onko? Jos on ahve. Tota helvetti on. Näetkö sä sieltä, onko se ahve? Mihin se menee? Keulikseen. On hyvä. On hyvä kala. Oppasaa. Vitsi äijä oli jäkeis. Sit siihen vaan ihan siihen harvan viereen. Kato kun näytit värit. Oranssi vähän masuusia. Ai kun se on ottanut se hanakasta. Katsotaan vähän mittaa. Onko kala? On hyvä. Tuntuu vähän hauelta, mutta jos on ahven, niin on todella hyvä. Tää on vähän tämmösiä vahvoja tässä kyllä. Näkyykö sitä lainkaan? Oi on hyvä. Hyvä on. Pikkusen vielä. Oppa! Hei, tupla! Ei tuu 3,9, 3,8. Meillä, joo, on 3,7. Ei, 3,6. Ei kun mikä se on, 6. Joo. Ja viimeisillä minuuteilla ennen tulosraporttia. Savage Gearille todella komea tuplatärppi. 37 ja 36 senttiset börret kortille. Ja tulos paranee reippaasti. Seuraavaksi vuorossa väliaikapuhelu, jossa kerrotaan tämänhetkiset tulokset, kun kilpailupäivä on puolessa välissä. Okay, this is Team Nice. We are in Region 3 and our total top 5 is 159. No topwater fish. Abu Garcia. Me ollaan alueella 3 ja 160. Ei ole topwateria. Joo, tässä on Team Schwarzonker. Tulos on 161. 2 sentin sisällä. This is Team Shimano. We are fishing zone 2 and we have 168 and no topwater. Team Mikado Karmin. Totaali 169, ei topwateria ja alue 3. Hello! Tämä on Savage Gear Finland. Meillä on 187, zero topwater fish. What zone are you fishing in? Me ollaan siitä tuossa parisataa metriä teidän vieressä, eli Zone 2. Mulla käri. Hei! 20 senttiä kärjestä toisin. Me tiedettiin tää. Niin tiedettiin. Siis mehän sanottiin, että me tiedettiin tää. Eihän tässä ollut mitään yllätystä. Mut itse asiassa mua nyt vähän yllättää toi naapurivene tuolla, toi Shimano. Tossa oli keskellä hyviä kaloja, mutta oli ihan helvetin arkoja. Pari 40, niin on yksi topwateri. Niin eihän tässä mitään peruskalastusta. Oliko kukaan saanut topwateria? Ei. En mä kuulu ainakaan. Mä odotin vaan, koska alkaa toi Mikado puhua. Mut hei. Seuraavalla oli 160. 169 vai 168? Kyllä, eli niin kuin 20 senttiä perässä. Joo. Eihän se kuin 4 senttiä per aave. Ei. Ei tää nyt ihan penkin alle mennyt. Me ollaan kakkosena. Ja me nyt ei olla lunastettu siis murto-osa tuosta alueesta, mistä me aloitettiin. Kesästä 87. And Savage Gear is leading. They're right there behind us. Yeah. And they have an average score of 37. Yeah, so it's quite good. Yeah, actually. And we spoke earlier that our minimum average score has to be 38. Yeah. Closer to 40 to win. So they're on target. We're a bit behind our target, but we fixed that. Yes.
thank you so much for watching. Thank you so much for cheering and pressing your thumbs for us. We have some practice and some work to do, but I think we can make it. Thank you so much. See you next week. Iltapäivällä tullaan takaisin ja ruvetaan rokkaa. Niin tehdään. Nähdään ensi viikolla. Kiitos kun katsoit jakson 1. Viikon päästä jatkuu. Every perch counts jatkuu taas viikon päästä kakkosjakson merkeissä. Ja silloin saadaan Big Five-päivä päätökseen ja jaetaan ensimmäiset pisteet. Muista tilata kanava niin et missaa tulevia jaksoja. Paina myös tykkäysnappi pohjaan ja kommentoi alle, mikä on suosikki joukkueesi ensimmäisen jakson perusteella.